videopäiväkirja. Ykköspäivä. Tänään me ollaan tultu Kathmanduun. Tai me lennettiin Istanbul, Delhi, Kathmandu. Se kesti vuorokauden. Nyt me ollaan käyty vähän vaihtaa rahaa ja ostaa geariä. Huomenna me lennetään Luklaan kello 6 aamulla. Nyt lento Luklaan. Täällä mennään. Namaste. Yrkkäistä tulee kohti kyllä, kiitos. Toka päivä, ensimmäinen kävelypäivä. Kävellään Tripsillä yli. Tänään on 3 tunnin kävely, vaan vähän lyhyempi. On kyllä lämmin keli. Ja ollaan 2800 suunnilleen. Toka päivä pulkassa. Ollaan meidän majatalossa Hakdingin kylässä 2800. Saatiin hieno kulmahuone 2 sängyllä. Ja huomenna siirrytään Namche Bazaariin. Ja kuulemma tiedossa hapokas nousu. Katsotaan miltä se tuntuu. Tää on päivä 2. Tänään kävellään 9 kilometriä, josta 1 kilsa on verttiä. Ollaan ehkä puolessa välissä päivää. Keli on lämmin. Kohta on lounastauko. Mikä nousu edessä. Silleen, että tosta lähdetään. Näkyy Riippusiltaa. Mennään tuolta jostain yli, niin sit on meidän kylä. Ei oo enää paljon. Nyt on noustu tonni. 2 tuntia sanottiin, meidän meni 4. Ei olla ihan keskivertokavereita. Nyt ollaan Namche Bazaarissa, joka on 3,5. Kuinka korkealta oli? 3,5. Sherpojen, sanotaan Sherpojen kaupungiksi. Tää on tällainen. Tuolla on taloja ja se jatkuu tonne ja
luksusta. Meillä on huone Namche Bazaarista, kulmahuone. Ikkunasta näkyy aikamoinen massiivi. Kylä on tossa, mutta niinku porkkanana kakun päällä, niin meillä on suihku. Jos tulee kylmää vettä kylläkin, mutta ja oma vessa. Pääsee vessaan ja suihku, että nyt on kyllä luksusta. Niin on jo bonus ja minun naulakko. No niin, tänään on 4. päivä. Ei liikuta yhtään eteenpäin, niin välipäivä. Käytiin kipuamassa tällaiselle kukkulalle 400 metriä ylöspäin. Pari tuntia käveltiin siinä toivossa, että oltaisiin nähty Everesti. Ei huippua, nähdään on vähän pilviä, mutta tässä on tällainen talo rakennettu sitä varten, että Everest on niinku ton pilven takana. Siellä vilahti, se on todella korkealla. Ei näy. Mutta kyllä se tämän reissun aikana vielä nähdään. Päivä 6. Kävelypäivä. Tänään ollaan kävelemässä Tengbochen kylään, joka on 400 metriä korkeammalla kuin toi edellinen kylä. 6 tunnin kävely. Ja ollaan nyt taukopaikalla. Tästä vaan tuli ihan solasta. Tultiin ja maisemat on ihan hienot. Tuolla näkyy vähän tietä, missä me mennään. Ja tossa noin näkyy Mount Everest nyt ensimmäistä kertaa. Ei oo pilvistä. Hienot puitteet. Lounastauko. Ollaan laskeuduttu joen tasolle yli ja tuolta solan välistä ja tuolla on Tengbochen kylä sitten. Sinne matka. Pari tuntia väittävät, että nousu kestäisi. No niin, nyt ollaan kävelty. Kello on 2:30. Lähti joskus 8 jälkeen. Nyt ollaan Tengbochen kylässä. Tuntee kävelleensä 3800 korkeutta ja täällä on luostarikin. Hieno stupa. Ilmeisesti munkkeja asuu täällä. Toivottavasti päästäis katsomaan Puja jossain vaiheessa. Näyttäis lukevaa, että siellä on bakery ja shop. Ja tässä me muututaan. Heräsin vähän aikaisemmin Tengbochen kylässä. Aivan pilvetön yö oli ja nyt on ihan pilvetön aamukin. Tää on aika mielettömän makea mesta. Ensinnäkin meidän hotelli, mutta aikamoiset huiput tuolla. Aurinko paistaa siniseltä taivaalta, stupa näkyy. Tuolla vuoria. Luostari, Pohtiasaakaan, Puja. Amadabla, vai mikä toi vuori on. Todella hieno. Ja siellä on Mount Everest. Ei yhtään niin huonoja puitteet kyllä. No niin, päivän kävelyt kävelty. Tai iltapäivällä käydään katsoa tuossa vielä jotain luostaria tai kompaa tai jotain, joka on vähän tuolla vuorella, mutta ollaan nyt 3900. Näyttäisi, että löytyy bakery. Ne väittää, että ollaan 4 tonnissa. Kävin poistaa yhden brownin tietysti. Joo, nyt me ollaan täällä. Hienot maisemat täälläkin. Tässä on itse asiassa siis koko kylän pari tällaista taloa. Ja siellä on vähän kouluja. Ja siellä on Mount Everest, mutta pilvessä. Okei.
Päivä 8. Kävellään Pangbochesta Dingbocheen. Noustaan 4400. Sorry, vähän ruuhkaa meidän tiellä. Jotkut kantaa vähän enemmän. Niin, noustaan Dingbocheen 4400. Pitäisi olla lounaaksi siellä. Tänään vähän sataa lunta. Siellä jossain Everest, Amadablam, oppaamme Tommi. Ja tonne jonnekin me kävellään. Indre. Puut on mennyt huuruun tuolla puolella. Joki kohisee. Jätkillä on duunipaikassa. Ja mitä ne siinä rakentaa? Aikamoinen mesta. Tietauko. Shomarissa 4 tonnia rikki. Jee. Lunta tulee vielä. Tonne päin. Päivän kävelyt on pikkuhiljaa kävelty. Lumisade ei ole hellittänyt, mutta tosi kiva kävellä, kun on ollut vähän viileämpi ja ollut niin kuuma. Ja hyvät näkymät ollut silti, vaikkakaan nyt ei kovin pitkälle, mutta täällä on nyt sellainen kylä. Siellä näkyy stupaa ja toista stupaa. Tuli maanjäristys. Oltiin syömässä tuolla hotellissa tai ravintolassa. Rupes vähän seinät heiluu ja talo jyrisee ja kaikki juoksi ulos. Tosta vähän hajosi seinää ja aitaa. Siellä oli jotain brittejä, tossa on niiden huone, mutta ei käynyt kenellekään kuinka ainakaan tässä guesthouseissa. Ei tiedä mitään muuta nyt hirveän näkyvää ei tässä oo, mutta tulipa sellainenkin koettua. Ilmeisesti se maanjäristys oli ollut vähän rankempi tuossa viereisessä kylässä, mihin meidän piti mennä itse asiassa päiväretkelle, niin siellä on kuulemma parisikymmentä taloa romahtanut. Huhuja on kuulunut, että järjestys olisi jossain ollut tuolla Luklan ja Kathmandun välissä, sieltä mistä oltiin lähetty. Mutta tosiaan lunta sataa, niin ei ole sähköä, kun tää toimii aurinkovoimalla kaikkia ja näköjään puhelimetkaan ei toimi, ei ole kenttää täällä. Aika eristyksissä, ei oikein tiedä mitä on tapahtunut. Vähän kurja, että se oli noin iso, vähän lannistaa mieltä, mutta toivottavasti ei ole paljon vahinkoja sattunut. Me odotellaan täällä tää ilta ja itse asiassa ollaan huominenkin päivä tässä. Tehdään päiväretkiä tästä, yritetään vähän kivuta ylöspäin. Ja toivottavasti nyt ei tule uusia järjestyksiä. Noniin. Katsotaan sitten mä painan tätä nappia. Saatiin sitten telttamajoitus, kun sitä mä olin toivonut. Nukutaan tää yö nyt tässä Dingbochessa teltoissa sen takia, kun toi meidän guesthouse ei oikein kestänyt noita maanjäristyksiä. Siinä vähän seinät ja katot tuli alas, niin nukutaan nyt tässä pihalla teltassa. Niin jos tulee jälkijäristyksiä, niin ei käy huonosti. Lunta sataa ja kaikki mitä omistetaan on nyt päällä. Toivottavasti ei tule kylmä. Sellaista. No niin. En nyt tiedä monesko päivä, mutta ollaan saatu vähän tietoa maanjäristyksestä ja se on ollutkin vähän pahempaa luokkaa kuin mitä tänne alun perin saatiin tietoa. Täällä ollaan vähän oltu loukussa, kun
Aurinko ei paistanut, ei ole saanut sähköä ja puhelimet ja netti ei ole toiminut. Mutta nyt ollaan tosiaan saatu ihan tietoa, että oikeastaan kaikki nämä lähikylät tässä joka suuntaan ihan tästä Kathmanduun ja tästä myös sit sinne ihan Everestille asti, niin on tosi pahasti saanut iskua, että suurin osa taloista sortunut ja polkuja sortunut ja silloista ei tiedä. Ja jäätiköiltä tai niin oikeastaan kaikki ylöspäin nouseminen on nyt kielletty, että on joku hätäalue. Paljon kuolleita Everestin Basecampissa ja tietysti Kathmandussa ja niin poispäin. Eli meidän reissu loppuu tähän. Yritetään päästä takaspäin Suomeen jotenkin kai niin nopeasti kuin mahdollista, mutta tosiaan kun ei tiedetä vielä, että onko polut kunnossa ja kestääkö riippusillat ja onko yhtään niin kuin majataloa tai mitään, missä voidaan nukkua. Ja sitten vielä tietysti kaikki kotimaan lennot on pysäytetty, että täältä ei myöskään niin kuin Luklasta ei pääse lentämään Kathmanduun, mutta toivotaan, että kun lähdetään käppäilemään tästä Luklaa kohti, niin sitten lentokoneet jo pääsis liikkeelle ja me päästäisiin Kathmanduun ja sitä kautta pois. Et joo, meidän niinku reissu jäi lyhyen, mutta me päästiin kyllä todella onnekkaita oltiin. Tää taitaa olla ainoa kylä, jossa ei ollut henkilövahinkoja. Ehkä niinku ainoat oikeastaan vahingot oli tosiaan meidän guesthousesta sorttu seinä ja katto, ja sitten vähän näitä tällaisia aitoja, mitä mä nyt tässä on kävellyt, niin näitä on sortunut, mutta niinku mitään muuta täällä ei ole tapahtunut ja viereisessä kylässä kaikki talot sortunut ja tiukka paikka. Ollaan just kävelemässä, josko pääsis vielä internettiin tossa, että pääsis laittaa kuulumisia. Mutta mahdollisesti huomenna jo lähdetään käppäilemään alaspäin. Noniin, päivä 10. Ollaan lähes takaspäin Namtseen, eli käppäillä ollaan nyt oltu 2 päivää tässä Dingbochessa ja lähdetään kävelemään alaspäin Namtseen. Ilmeisesti siellä on tilanne sen verran stabiili, että me mennään sinne nyt odottelee. Siitä kävelee päivässä sinne Luklaan, jos on lentokenttä. Niin, mennään Namtseen odotteleen. Siellä on ihan hyvät palvelut pitäisi olla, kaupunki pitäisi olla vähän kunnossa. Sitten jäädään sinne odottelemaan, että saadaan lento sieltä Kathmanduun ja Kathmandusta sitten Suomeen. Ei tiedä kauan joutuu odottelemaan, kun nyt kaikki pakkautuu täältä vuorilta sinne, että siellä on varmaan aika kova ryysis siellä Luklan kentällä ja ne on 10 pakkasia, 12 pakkasia koneita. Niin. Mutta edessä saa ne 7 tunnin kävely, ehkä mä en tiedä nyt tarkalleen, ehkä 800 metriä alaspäin loppupeleissä. Mutta tällaista täällä. Tuonne päin mennään kohti Soloa. Pahanäköistä jälkeen. Talo on sortunut aika pahasti, tää koko talo on mennyt. Voi. Rescue choppereita menee. Silta näyttää turvallisuudelta. Jani, nyt mennään eka. Antaa sun mennä nyt eka, kun on toi silta. Ei, tää näyttää ihan hienolta. Tonne jatkuu matka. Voi. Dingbochen luostarikin on ottanut iskua. Seinää kaatunut tuolta ja tuolta. Pitää mennä kattoo vähän lähempää. Tuolta kaatunut.
Voi. Kompa oli kunnossa. Sieltä en saanut kuvata. Asuinhuoneita on mennyt rikki, keittiö on siirretty telttaan. Tostakin vähän porttia. Noin. Armaviirit on kunnossa. Tosta on kans vähän sortunut. Tää on siinä jonkun verran korjaamista. Kaikki munkit on kunnossa. Itse asiassa koko Tempotsen kylässä ei ollut ongelmia, ei loukkaantumisia. Tästä jatketaan nyt vielä Namcheen 3,5 tuntia suunnilleen. Eli varmaan välittyy tää hieno maisema ja sivistys. Jonnekin tonne me ollaan menossa. Mitä? Jotain asiaa sillä on. Mulla ei oo. Ei me tehty mitään. Se oli tollanen kun me tultiin. Noniin, me tultiinkin Kungjungin kylää. Me ei mentykään Namcheen, kun Namchessa kaikki nyt ilmeisesti pyrkii sinne. Ja ne ei ota hotelleihin ihmisiä sisään, kun ne on vähän varmaan vielä huteria ja kaikki nukkuu teltoissa ja telttoja ei saanut varata. Että ei ollut varmaan saada majapaikkaa, niin tultiin Kungjungin kylään. Tää on niinku tämän isoin kylä. Tää on pikkasen ennen Namchea käännyttiin oikealle ylös ja ollaan nyt täällä yksi yö. Tästä on tunti Namcheen ja tunti Namcheen ja huomenna olisi tarkoitus kävellä Luklaan asti täältä. Ja joo, ei tässä muuta. Täällä on hyvä olla. Wifi toimii ja on sähköä ja ruokaa. Ja joo, kohta mennään katsoa joku luostari. Vai. Lisää kirjoituksia. Joo, päivä 11. Tehtiin sellainen päätös, että kävellään tänään Luklaan sieltä Kungjungin kylästä ja siinä toivossa, että saataisiin sieltä Luklasta lento Kathmanduun ja alustavasti on toivoa, että meillä voisi olla huomenna lento. Tänään ei ole kuitenkaan nyt sitten yhtään lentoa lähtenyt, kun on ollut taas niin pilvistä ja huonot kelit, että taas varmaan vähän pakkautunut jengiä, mutta toivottavasti päästään huomenna lähtemään. Lähdettiin 7:30 aamulla. Onpa paha paikka. No niin. Lähdettiin 7:30 aamulta ja arvioitu saapumisaika on joskus 6 pintaa. Muutama tauko tietty, mutta työpäivä tai ylitöitä tulee. Kilsa suunnilleen verttiä alas tämän päivän aikana. Mutta ei täällä Nepalissa pääse alas, ellei väliin kiipeä vähän ylös. Aika tiukka päivä. Me ollaan nyt ehkä 3 tuntia kävelty. Mutta toivotaan, että päästään Luklasta koneeseen.
Ollaan Paddingin kylässä, lounastauko. Kello on 1. Tässä nyt ollaan sit kävelty aika monta tuntia, aika kovaa vauhtia. Täällä vähän sataa, mutta itse asiassa ihan hyvä on vähän viileämpi kävellä. Yksi tie oli tuossa matkalla, tai polku oli sortunut, jouduttiin vähän kiertää, mutta muuten on ollut ihan turvallinen reissu. Kurja tietysti kävellä kyljen läpi, jos on niin paljon sortuneita taloja. Niin kuin tässäkin. En nyt viitti kuvata. Mut joo, tässä on lounas ja sit vielä hilppastaa illaksi sinne Luklaan. Että saadaan majapaikka ja toivottavasti saadaan lento huomenna. Näyttää nyt tietysti vähän huonolta, kun on ollut näin kurja päivä tänään. Ei oo kukaan päässyt veikkaan. Mutta joo, täällä mennään. Tässä on ihan hyvin säilynyt kaikki talot onneksi. Ollaan Luklassa. Mikä kello on? 4:30. Eli ylitöiksi meni. 7:30 lähdettiin. Oli aika tiukka kävely. Muutaman kerran sai ylittää itsensä. Mutta tosiaan nyt ollaan Luklassa ja vedettiin tää marssi sen takia, että meillä on vahvistetut liput huomiseksi kello 10 slottiin Kathmanduun, mutta ne on tietysti säävarauksella ja tällä hetkellä vähän tietysti säätilanne näyttää vähän huonolta. Kaupunki on kylmä sisällä. Huomenna aamulla paistaa aurinko. Sitten päästään pois täältä. Toivon, että päästään poiskin täältä. Turvatarkastuksesta läpi. On muutama tunti odotettu, mutta aika pelkästään sumua ja sataa vettä aika kaatamalla. Saat nähdä, päästäänkö minnekään. Täällä on suunnilleen 1 nyt. Täällä lennetään sinne 4 asti. Periaatteessa tietysti seuraavaan koneeseen päästään sisään, jos kone vaan pääsee laskemaan. 3 tuntia ehkä peliä on. Toivotaan parasta. No niin. En tiedä nyt monesko päivä, mutta eilen lennot peruttu, kun huono sään takia näkyvyyttä ei ollut ihan muutama metri. Ja nyt kun herää tänään, niin aurinko paistaa, sininen taivas, joka suuntaan sininen taivas. Siinä meidän lodge. Ihan hyvässä kunnossa. Täällä kaikki aika hyvin. Ei hätää. Mutta tänään ei päästä todennäköisesti lennolle, kun kaikki on varattu.
Toivottavasti pysyisi näin hyvä sää, että ne vois lentää vaikka jotain lisävuoroja tässä. Niin saatais päästäis Katmanduun, mutta saas niin nähdä. Kissan näköinen koira. Hirveä. Morjens. Paikallinen tori. Siinä myydään kanaa. Mausteita. Hedelmiä, kananmunia. Siinä on lihatiski. Toki on lihatiski. Luuko lentää. Nyt on vaatekaupat. Tulin lukea nettiin tähän, niin tällainen koira hyppäsi mun syliin ja se ei nyt lähde pois, ellei mä rapsuta sitä. Netti toimii. Vähän vaikea vaan lukea, kun toinen on tässä liikkeellä kaveri. Hyppäsi syliin. Haluais vähän rapsuttelua. Kovaa härdelli, mutta nyt taidetaan päästä. Lähtee helikopteria. Taraa. Toista. Okei, sisälle. Oh yeah. Lennettiin sitten Biratnagariin. Katmandu ei voinut lentää. Taas nähdä, millainen mesta tää on. Toivottavasti täältä päästään Katmanduun. Tänne on ollut kaikki muutkin lennot. Heti lähdetään takaisin. Okay, excuse me guys. Kova härdelli. Näyttää siltä, että saatais liput Katmanduun. Laukut on jo menossa securities läpi. Ehkä ollaan iltapäivällä Katmanduun. Kyllä taisi käydä niin, että me päästiin Katmanduun. Joo. Päästiin Katmanduun tänään tai äsken. Ollaan tästä ainakin ilmeisesti 1 yö. Oli hotelli, siellä pääsi suihkuun. Puhtaat vaatteet ei kyllä ollut. Suihku teki hyvää. Ja hyvä fiilis olla toisaalta Katmandussa ja vähän surkea fiilis, kun täällä nyt on vähän kuitenkin tuollaista tuhoutunutta aluetta ja taloja mennyt ja ihmisiä on käynyt huonosti. Me nyt pörrätään ja katsotaan, me ollaan Tamelissa siis. Täällä nyt suurin osa kaupoista on jo auki ja ihmisiä on paljon. Jotain katuja on suljettu sortuneiden talojen tai sortumisvaaran takia, mutta muuten tää on ihan näyttää suht normaalilta Katmandun touhulta. Ja joo.
Käydään nyt jossain syömässä tässä vielä ja sitten mennään nukkumaan ja toivotaan, että huomenna aamulla päästäisiin vaikka Delhiin. Ylimmän kerroksen huone. Vimpan päälle taas. Mikä hieno ominaisuus on toi, että tässä on suihku, jossa on lasiseinä. Voi katsella kun Jani käy suihkussa. Ja itse asiassa pöntölläkin. Katsotaan, että se läpi täällä on. No, kyllä tää nyt aika hyvin näkyy. Siinä vaan. Ei se. On tää.